What's up, people? Juho on kuollut karhu tuolla sängyllä takana. Joo. Ja tämmönen pieni infovideo taas vaihteeksi. Juho just äsken sanoi Juho laittoi meille yksityisviestillä ask.fm:ssä on ollut aika monta feikki meitä, JF:ää. Eli meillä ei ole Ask.fm eikä luultavasti tule koskaan olemaan. Eli jos sä kysyt sieltä JF:ltä, että Sami, onko sulla 9 sentin penis, ja se vastaa, että on, niin älä usko, koska mulla on 7. Eli meillä ei ole ask.fm ja YouTubessa on aika paljon feikkikanavia kanssa. Tarkista aina, onko ne aitoja ennen kuin uskot, kun ne sanoo, että Juholla on 5 senttinen, koska se ei ole totta. Koska Juholla on 3,5. Niin, 6,5. Tosi inhottavaa, kun ne tuolla lailla aliarvioi. 6,5 on kuitenkin ihan eri asia kuin 5 senttiä. Joo. Mitä helppoa. Aivan eri asia. 5 senttiä on vitu sääli. Niin, 6,5 senttiä on kuitenkin semmoinen ihan keskiverto suomalaisen miehen. Musta on ihan sopiva. Onko jotakin muuta feikkipaskoja olemassa internetin hirveässä maailmassa? Eikö niitä feikki YouTube-kanavia tullut aika paljon? Joo, mä just äsken sanoin. En kuunnellut. Homo. Twitterissä ei oo mitään feikkejä tiettäkseni. Kato miten mahtava säätö. Tuli. Lähtän pihalle. Häh? Lähtän pihalle. Joo, lähet. Mun niskat on ihan jumissa. Joo. Tyhjitettiin äsken sillä että mun naapurusta varmaan suuttuu. Hardstyle reivit, ne näkyy seuraavassa vlogissa, jonka mä editoin luultavasti tänne. Mietitään. Meillä on kohta 200 000 tilaajaa, joka on freaking awesome. Tehdään ehkä siitä video. Jos keksittää. Ja uutta videota tulee kans pian sketsi. Biisiä ollaan tekemässä kanssa. Jep. Eikö siinä mitään. Pitäkää hauskaa. Ai. Mun korva meni hienosti. Ai. Ai. Joo. Hyvää päivän jatkoa, tai oikeastaan se on iltaa. Se on varmaan 7 kohta kello. Tässä oli Toukan uutiset. Toukka vlogaa. Toukka vlog, se on aika sopiva. Sokeritoukka. Hiilihydraattipallo. Mitä näitä nyt on? Pallo. Vehnäpallo. Ohrapallo. Ruispallo olisi liian terveellinen pallo. Se kuulostaa mutta vitu symppaa. Joo. Hyvästi.